Hello, hello, hello! Tänään vieraana perussuomalaisten entinen puheenjohtaja Jussi halla ahoja Tuota, Hallahan kanssa puhuttiin muun muassa vokeilusta, aluevaaleista ja sananvapaudesta. Paljon muustakin, mutta tähän sananvapauteen liittyen haluan muistuttaa, että jos ikinä tarvitset Helsingissä taksia, niin suosittelen ottamaan niin sanotun sananvapaustaksin. Mä oon itse ajanut täällä taksilla viimeiset kaksi vuotta ylikin aina kun taksia olen tarvinnut ja käytännössä on todettu, että todellakin kysymyksessä on sananvapaustaksi. taksi. Ja tota, nyt jos otat ton taksin, tuossa on numero, soita siihen vain ja tilat sen, mihin ikinä tarvitsetkaan, vie varmasti perille, niin koodisanalla puopolo irtoaa 15 pinnan alennus. Ja voit käydä testaamassa, niin se todellakin on sananvapaus taksi. Mutta nyt tähän varsinaiseen asiaan, eli tosiaan Jussi Halla on haastatteluja, Ennen kuin panen sen pyörimään, niin mainitsen vielä siitä, että haastattelun loppupuolelta noin vartti on stillikuvilla. Ja se johtuu siitä, että ää, mulla on käytössä järjestelmäkamera, joka kuumenee noin tunnin kohdalla. Se yli ja sammuu itsekseen. Ja tiesin tämän. Mulla oli varakamera, joka kuvasi Jussi Halla-ahoa. Ajattelin, että no Sampahan ainakin halla kuvan sinne. Mutta sitten siinä kävi niin, että tämän varakameran kuvan resoluutio on HD-kuva, kun taas järkkärin kuva on 4K-kuva. Ja nämä ei sitten editissä taas keskustele keskenään. Siitä seuraa se, että ääni hu synkkää siis ääntä ja kuvaa ei saa synkronoitua keskenään, ei sitten mitenkään. Joten sen takia tämän haastattelun loppupuolelta noin vartti on pelkästään, st pelkästään stillikuvilla. Ja tästä myös anteeksi pyyntö itse Jussi Hallaaholle, jolle kyllä lupasin, että, että hänen kuvansa sentään sinne tulee, mutta nyt kävi näin. Tässä se tulee Jussi halla on eilinen vierailu täällä Studiolla tervetuloa Jussi Hallaaho, perussuomalaisten entinen puheenjohtaja. Kiitoksia. Tuota, no, niin tämä... poliitikkosarja, mitä mä oon tehnyt tänne YouTubeen, niin tämähän on vähän tämmöinen sekamelska tota, poliitikkojen, mitä mä sanoisin, henkilökuvaa ja yleisempää poliittis-filosofista pohdiskelua, joka silloin tällä menee sitten ihan päivän politiikkaankin. Niin, se on niin hirveän, suurta, ta, hirveän tota tarkkaa käsikirjoitusta, mutta katsotaan mitä tästä muodostuu. Mä kato, paksa, olen kaikkien kanssa lähtenyt liikkeelle tämmöistä teidän poliittisen ajattelun muotoutumisesta. Että Mä oon kysynyt jokaiselta oikeastaan niin, että, että jos ajattelet nyt sitä semmoista poliittista filosofiaa tai muuta, mitä edustat, niin minkälaiset vaikuttimet on, on tota sun elämässä ohennut just tähän. Kun ihmisiltä kysytään vaikuttimia ja minkälaiset ajattelijat tai ajatukset ovat vaikuttaneet heidän omaan ajatteluunsa, niin ihmisillä on varmaan taipumus pudotella sellaisia nimiä, joiden hän olettaa tekevän hyvän vaikutuksen kuulijaan. Luulen kuitenkin, että todellisuudessa ää, ihminen ja hänen ajattelutapansa on. tulos kaikesta, mitä ihminen on aiemmassa elämässään kokenut. Totta kai olen lukenut paljon viisaiden ihmisten kirjoittamia asioita, mutta kyllä minun, minun yhteiskunnallinen ja poliittinen ajattelu on muotoutunut ennen kaikkea siitä, että olen pyöritellyt näitä asioita omassa mielessäni, kirjoittanut niitä vuosien kuluessa auki, huomannut niissä puutteita, uudet kokemukset ovat täsmentäneet tai muuttaneet omia ajattelutapoja. Ja nyt tässä on ehkä se ongelma, että kun itse olen 15 vuotta kirjoittanut ajatuksiani ja näkemyksiäni niin julki, ja ne ovat kaikki nyt samaan aikaan tavallaan tutkijan tai kommentaattorin tai analyytikon nähtävissä, niin jos on halu ö, tulkita vihamielisesti minun sanomisiani, niin, niin voidaan ottaa ikään kuin kokonaisuutena kaikki, mitä olen tähän asti kirjoittanut. Ja esimerkiksi todeta, että olet vuonna 2003 kirjoittanut näin, mutta sitten vuonna 2014 oletkin kirjoittanut näin, että eikö ajatuksesi ole johdonmukaista. Mm. Ö, kuten sanottua, ö, ajatteluni Kuten kenen tahansa ihmisen ajattelu ö, kehittyy, menee eteenpäin. Joskus voi todeta sen, että on ollut aiemmin väärässä tai on ajatellut jotain asiaa puutteellisesti. Ja tota, tämä, voisin ajatella, että tämä on jopa toivottavaa, että ihminen ei kaiva itseään johonkin syvään poteroon, josta hän ei ö, enää pääse ylös, koska hän kokee menettävänsä kasvonsa tai kokee, että se antaa sitten. Mielipiteen muuttaminen antaa lyömäaseita poliittisille vastustajille. Niin, mä mietin tässä sellaista oikeastaan, kun Riikka Purrahan kertoi, että hän on ollut siis joskus äänestänyt vihreitä. Hän on ollut siis hyvin vasemmistolainen käsittääkseni nuoruudessaan ja tota, sitten hän on, hänen ajattelunsa on selvästi muuttunut ajan myötä tosi radikaalisti. Ja vastaavasti Sakari Puisto, joka on myös sitten perussuomalaisissa vaikutusvaltainen hahmo tällä hetkellä, niin hän kertoi, että hänen tämmöinen, kun nyt perussuomalaisissa on kuitenkin tämä maahanmuutto, kriittisyys, keskeinen elementti, niin hän kertoi, että hänellä oli tällainen tietty herääminen tähän maahanmuuttokysymykseen, kun hän asui itse Britanniassa aikoinaan. Niin onko sulla tällaista ikään kuin yksittäistä kokemusta, joka oli selvästi leimaava vaikka se tietenkin on siis lukemattomien asioiden summa, mutta tällaista voisi nostaa se, että okei, tämä muistan. En pysty mitään yksittäistä hetkeä tarjoamaan, jolloin, jolloin ajattelun olisi jollain tavalla kääntynyt päälailleen siitä, mitä se on aiemmin ollut. En koe, että omassa ajattelussa olisi, olisi tapahtunut mitään radikaalia muutosta pikemminkin asteittaista evoluutiota, kun maailma on muuttunut ja toisaalta olen oppinut ajattelemaan tai katselemaan vanhojakin asioita. No, vähän näkökulmasta riippuen joko uusien silmälasien läpi tai sitten niin, että olen riisunut vanhat silmälasit pois ja, ja pystynyt katsomaan joitakin asioita objektiivisemmin kuin aikaisemmin. Riikka Porra on tosiaan todennut äänestäneensä joskus vihreitä. Itsekin olen äänestänyt joskus vihreitä, minkä myös olen, olen julkisesti todennut, mutta se, että olen ennen äänestänyt vihreitä ja olen nyt perussuomalainen, ei oikeastaan kerro niinkään siitä, että minä olisin muuttunut, vaan siitä, että maailma ympärillä on muuttunut. Ajankohtaiset asiat ovat muuttuneet, yhteiskunta on muuttunut, vihreät ovat muuttuneet. Sellainen kasvukriittinen, maahanmuuttokriittinen ajattelu, joka on tänä päivänä leimallista perussuomalaisille, ei suinkaan ollut vierasta 90-luvun vihreille, jotka keskittyivät ehkä hiukan toisenlaisiin asioihin kuin vihreät tänä päivänä. Tällaisista tunnustuksista että perussuomalainen on ennen, ajatellut, ennen äänestänyt vihreitä mielellään revitään otsikoita ja niitä tu, ylitulkitaan. Se on tietysti, voisi sanoa, ehkä median kannalta seksikästä luoda sellaista mielikuvaa, että, että ihmisissä olisi tapahtunut jotain, tai ihmisten ajattelussa olisi tapahtunut radikaaleja muutoksia, mutta, mutta kyllä, Pikemminkin näkisin, että tässä on kyse vain siitä, että maailma muuttuu. Mm. Björn Walrusilla on tapahtunut radikaaleja muutoksia no hänen, ajatuksissaan. No ehkä voidaan Björn Walrusin tapauksessa sanoa, että hän tosiaan on, on vaihtanut asentoaan parempaan suuntaan. Voidaan, vo, vo, voidaan todeta, että ehkä ne hänen nuoruutensa taistolaiset ajatukset eivät ole millään tavalla yhteensovitettavissa hänen tämän päivän ajattelunsa kanssa. Joo, mä mietin tuossa äsken, kun sä puhuit tästä, tota, ää, näistä, näistä, kirjoitusten kaavamisesta, mainitsit se vuonna 2003 ja sitten, että ahaa, sanoit tässä näin ja sitten vuonna 2014 näin, eikö ajattelusi ole johdonmukaista. Niin mulle tuli mieleen tästä vaan, kun kaivetaan näitä sun Skriptan vanhoja blogeja aina esiin ja sitten ni niistä ikään kuin ripitetään, niin eh, mitä sä ajattelet tällaisesta, että eh, miten tämä nyt muotoilisi tämän kysymyksen, että eh, onko jokin aika, niin joku aika ikään kuin määrä, jonka jälkeen voi ajatella, että okei, nuo eivät ovat, ovat ikään kuin eri ihmisen tekstejä tai eri ihmisen ajatuksia. Nyt tämä ihminen on kokonaan jotain muuta, ja sillä tavalla on epäoikeudenmukaista kaivaa niitä sitä esille. Totta kai pitää jonkin verran mennä taaksepäin. On siinä jonkunnäköinen, että viikko tai kaksi viikkoa sitten, mutta missä kulkee se raja, jonka jälkeen voi saada, että okei, okay, tuo on jo kokonaan eri tyyppi. No sanoisin, että jos ihminen itse toteaa, että, että hän ei ajattele enää siten, kuin hän ajatteli joskus, niin tämä on syytä uskoa mutta jos ajattelen, ajattelen koko kirjoitushistoriaa tai sellaista ääneen ajattelemisen historiaa, niin, niin tuota, ei siellä ole mitään sellaista, mistä haluaisin irtisanoutua, koska nykyiset ajatukseni eivät olisi sellaisia kuin ne ovat ilman sitä tietä, joka on johtanut niihin ajatuksiin, ja se on juuri ollut sellaista asioiden pyörittelemistä ja aukikirjoittamista ja ääneen ajattelemista. Se on ollut edellytys sille, että, että ajattelussani on tapahtunut sitä evoluutiota, joka on johtanut tähän pisteeseen. Ja en suinkaan kuvittele, että olisin löytänyt edes, edes omalla kohdallani lopullisen totuuden, minkään asian suhteen, vaan todennäköisesti kymmenen vuoden kuluttua taas katselen asioita hiukan toisesta näkökulmasta ja totean, että, että vuonna 2022 en kenties ollut kaikissa asioissa aivan oikeassa. Mm. Täytyy joskus pyytää sinut vierasta, tai no, tällä lausunnolla et kyllä pääse vieraaksi, mutta täytyy vähän muuttaa ajatusta, että pääset tuohon meidän viikon viisasteluklubiin, koska siinä edellytyksenä on olla aina oikeassa, että jos, jos on Siltä niin pääsee mukaan. Tota, no, vielä yksi kysymys liittyen tähän sun että oliko se perheolosuhteet, sä oot ehkä niistä joskus puhunut, ei, ei ole osunut mun silmiin vaan, että oliko siellä, minkälaiset ne oli, oliko siellä, oliko se esimerkiksi poliittisesti hirveän valveutunutta meininkiä vai? Minkälainen? No. No oma lapsuuden kotini oli äärimmäisen epäpoliittinen. Epäilemättä vanhemmillani oli jonkinlaisia ajatuksia politiikkaan ja yhteiskuntaan liittyen, mutta ei niistä kyllä koskaan puhuttu. Ja tänä päivänäkään en vilpittömästi minulla ole pienintäkään käsitystä siitä, mitä vanhempani ovat äänestäneet omassa lapsuudessani. Ei ollut millään tavalla poliittinen koti ehkä enemmän kävin yhteiskunnallista keskustelua omien isovanhempieni kanssa, joilla oli kenties selkeämmät positiot tällaisiin kysymyksiin. Oliko siellä tämmöinen oikeisto vasemmistojako vai, vai miten se heille sitten meni? No vähän sekä, että kaikilla ihmisillä on kaksi vanhempaa ja tavallaan kaksi, kaksi sellaista <laughs> sukua. Ja, ja siellä historiallisista syistä oli, oli tuota erilaista ajattelua, mutta oma äidinpuoleinen iso, isoäitini oli, oli Karjalan evakko ja se, se sävytti hyvin voimakkaasti hänen, hänen ajatteluaan. Ö, varsinkin ulkopoliittisissa kysymyksissä ja sieltä varmasti sain, sain paljon, jo sen vaikutteet ja niin ainakin ajattelemisen aihetta jo aika nuorena. Oliko ryssä viha niin le leimallinen juttu? No kyllä sitä varmaan sellaiseksikin voi kutsua ja ehkä itsekin ajattelin vähän mustavalkoisesti niitä asioita nuorempana. Sitten vanhemmiten asioihin alkaa, alkaa ilmaantua nyansseja, kun ihminen ihminen pehmenee ja muuttuu tuota avarakatseisemmaksi. Anna Kontula muuten kertoi, kun se oli täällä, että hänen tota, isänsä oli niin kova vasemmistolainen, että heidät tuli aikoinaan potkastua pois tuosta taistolaisliikkeestä. Liian radikaali. <tos> <tos> se on mielestäni aika hyvä saavutus. Tota, okei, mennäänkö tähän vähän enemmän niin nykypäivän juttuihin, nimittäin nyt kun tätä nauhoitusta tehdään, tänään on maanantai 24. Eh, ensimmäistä, eh, kello on vähän 12, ja eilen oli Ää, aluevaalit, siis ää, tulokset julkistettiin joskus siinä illalla kymmeneltä. Ja nythän siis tämä lopputulos, tämmöinen yleinen konsensus on se, että kolme suurta puoluetta, eli SDP, keskusta ja kokoomus, tavallaan voitti nämä vaalit, kokoomus varsinkin, mutta toisaalta keskustalla kuitenkin eniten näitä aluevaalipaikkoja, aluevaltuutettu paikkoja. Mutta sitten sen tulkinnan kääntöpuoli on se, että nimenomaan perussuomalaiset ja vihreät hävisivät tässä näissä vaaleissa. Selvästi kan perussuomalaisten kannatus oli oliko luokkaa 11 prosenttia vai mitäköhän se nyt oli. Tuota, mitä, mistä johtuu tämä? Tietysti etukäteenkin tiedettiin jo, että tämä on mitään perussuomalaisten ominta ikään kuin aluetta, mutta silti tämä on ehkä alempi kuin mitä odotettiin alun perin. No ehkä tässä olisi syytä aluksi pohtia vaalitappion käsitettä ja sen ontologiaa. Tosiaan näiden vaalien merkittävin merkittävin asia näyttää ainakin monen tiedotusvälineen ja ehkä, ehkä, poliittisten toimijoidenkin mielestä olevan se, että perussuomalaiset kärsivät rökälle tappion. Mutta tappio pitää, tai vaalitulos pitää suhteuttaa johonkin. Suhteessa mihin perussuomalaiset hävisivät? Suhteessa edellisiin aluevaaleihin, kun no ei varmaankaan, kun sellaisia ei ole järjestetty. Minun mielestäni nämä reaktiot kuvaavat hyvin sitä ongelmaa suomalaisessa poliittisessa kentässä, josta me olemme puhuneet hyvin paljon. Nimittäin se, että vanhat puolueet muodostavat keskenään kartellin, jossa perinteisestä kolmesta suuresta puolueesta kaksi istuu aina hallituksessa ja yksi odottaa neljä vuotta oppositiossa ja nousee sen jälkeen hallitukseen ja kaikki ovat yksimielisiä siitä, että näin on hyvä että sitten päästään jakamaan, jakamaan suojatyöpaikkoja ja veronmaksajien rahaa omille kavereille ja näin edelleen. Nythän esimerkiksi pääministeri Sanna Marin totesi, että, että totesi hyvin ilahtuneen uloisena, että tämä on varmaan paluu kolmen suuren aikaan. Ja uskon, että kokoomuksen sosiaalidemokraattien ja keskustan piirissä jaetaan yleisesti tämä näkemys, että toivotaan, että perussuomalaiset lähtisivät pois häiritsemästä tätä vanhaa ja hyväksi havaittua kartellijärjestelmää. No, tätä on toivottu ja odotettu nyt jo 11 vuotta, vuoden 2011 vaaleista lähtien. Ja uskon, että ilo on tässäkin tapauksessa ennen aikaista. Perussuomalaisten vaalimenestys riippuu suoraan äänestysprosentista tämä eilinen vaalitulos ei ole perussuomalaisille kovinkaan yllättävä. Äänestysprosentti jäi 47 prosenttiin. Eurovaaleissa se oli vähän pienempi ja sielläkin meidän kannatuksemme tai ääniosuutemme oli huomattavasti alle valtakunnallisen kannatuksen. Kuntavaaleissa oltiin vähän yli 50 prosentin taisi olla 55 prosenttia, ja sielläkin perussuomalaiset menestyivät huomattavasti alle valtakunnallisen kannatuksensa. Perussuomalaisten äänestäjäkunta on, ää, voidaan sanoa, että se on puolueuskollista, mutta sen äänestys, äänestystunnollisuus on huomattavasti heikompi kuin perinteisillä suurilla puolueilla, ja tämä johtuu ymmärtääkseni pääasiassa siitä, että kokoomuksen sosiaalidemokraattinen ja keskustan kannattajat ovat perineet puoluekantansa jo äidinmaidosta. He ihmiset käyvät äänestämässä kaikissa vaaleissa, eikä heidän äänestyskäyttäytymisensä voi juurikaan vaikuttaa. Kun taas perussuomalaisten on voitettava hyvin suuri osa kannatuksestaan erikseen kaikissa vaaleissa. Ja on niin, että perussuomalaisten kannattajakunnassa on paljon ihmisiä, jotka ovat yleisesti ottaen tyytymättömiä asioihin. Ja tällaiset ihmiset, niin epäloogista kuin se onkin, jättävät kaikkein herkimmin äänestämättä, koska jos he eivät koe, että vaalit ovat mielekkäät. Ja aluevaalien mielekkyys selvästi oli aika kyseenalainen poliitikot, media tai kansalaiset eivät oikein tienneet, mistä näissä vaaleissa äänestetään, tai ehkä he tiesivät, mistä, ää, mistä, aihepiiristä vaaleissa äänestettiin, mutta oli erinomaisen epäselvää se, ja on edelleenkin erinomaisen epäselvää se, että minkälainen poliittinen liikkumatila nyt valittavilla aluevaltuustoilla on, kun kaikki tietävät, että valtio lainsäädännöllä määrittelee hyvin tiukasti sen, millaisia sotepalveluja hyvinvointialueiden tulee järjestää, ja toisaalta valtio antaa rahoituksen hyvinvointialueille. Joten mikä, se, mikä rooli näillä valtuustoilla on, paitsi se, että niillä uudella hallinnolla luodaan suojatyöpaikkoja ja niin sanottuja hillotolppia puolueiden ansiotuneille satraapeille. Mutta eikö tässä lopulta tule joka tapauksessa verotusoikeus näille alueille jollakin aika viiveellä välttämättä? No, uskon kyllä. Tämä on hyvin kaksipiippuinen juttu. Jotta alueellisessa demokratiassa olisi minkäänlaista mielekkyyttä, niin alueet tarvitsevat omaa rahoitusta. Jos ne ovat riippuvaisia valtiosta, niin silloin aluevaltuustoilla ei ole mitään virkaa. Mutta yhtä totta on se, että jos me luomme uuden verottajan ja kaikilla hallinnon tasoilla kärsitään kroonisesta ää, alijäämästä, kroonisesta talouskriisistä, rahoituskriisistä, niin lopputulema on se, että ihmisten kokonaisverotaakka kasvaa. Koska paineita verojen korottamiseen on niin kunnilla, kuin valtiolla, kuin tulevaisuudessa myös hyvinvointialueella. Niin tämä on itse asiassa vähän epäselväksi tässä tota, <coughs>, logiikassa, että, että, okay, että koko sote perusteluhan oli se, että kun menot tulevaisuudessa kasvaa, kun väestö ikääntyy ja tuloja ei kuitenkaan ole tulossa mistään lisää, niin ollaan helvetinmoisessa kusessa ja jotain pitää tehdä, joten tehdään soteuudistus jonka jälkeen sitten yhtäkkiä se sama rahamäärä, joka oli aikaisemminkin jaossa, ja samat kasvavat kustannukset, jotka ovat tulossa, niin nyt nämä onkin jollain maagisella tavalla yhteensovitettavissa. Suomi on organisaatio-uudistusten luvattu maa. Jos meillä jokin organisaatio on kymmenen vuotta vanha, niin se on jo todella vanha. Meillä on luja usko siihen, että rahoitusongelmat voidaan ratkaista mullistamalla hallintoa. Ja usein nämä ennusteet saavutettavista säästöistä toki perustuvat johonkin laskentamalleihin. Voidaan ajatella, että, että tietynlaisella organisaatiomallilla voidaan tehdä samat asiat tehokkaammin ja säästää rahaa. Mutta kun näitä uudistuksia tehdään siinä tahdissa, kun niitä Suomessa tehdään, niin ne potentiaalisetkin säästöt uppoavat moninkertaisesti siihen itse organisaatio-uudistamiseen. Ja siihen, että meillä on ihmisiä jatkuvasti organisaatio koulutuksessa sellaisia ihmisiä, joiden oikeasti pitäisi olla tekemässä sitä tehtävää, jota varten heidät on palkattu julkiselle sektorille. Ja tästä kierteestä pitäisi päästä eroon. Mutta tässä on ehkä osittain myös se, että poliitikoilla on suuri paine reagoida jollain tavalla julkisen talouden kriisiin. Ja kun poliittista kykyä tai halua ei ole puuttua niihin juurisyihin. Siihen, että työntekeminen ei kannata Suomessa, siihen, että yrittäminen ei kannata Suomessa, että yrityksille ei ole mahdollista palkata ihmisiä töihin. Ja se, että pitäisi leikata. Poliitikoille rakkaista ää, julkisen talouden menoista. Kun näihin ei kyetä, niin keksitään, että perustetaan työryhmä ja uudistetaan organisaatiota. <coughs> mä olisin ajatellut sen näin, että Yhdysvalloissa, jos ajatellaan, että Yhdysvallat on tällainen tota, markkinaliberalismin ykkösmaa maailmassa ja julkinen sektori pidetään koko ajan niin pienenä kuin ikinä mahdollista, niin silloin ikään kuin paljon tätä hilloa, juuri näitä hillotaloppia, niitä on jaossa vapailla markkinoilla. Mm -hmm. Ja se, se pakottaa ihmiset innovoimaan erilaisia ratkaisuja, miten, miten he pärjäävät markkinataloudessa. Sen takia sieltä tulee aika paljon kaikenlaista keksintöä. Mutta Suomessa, kun julkinen sektori haukkaa tästä kokonaispotista niin ison osan, niin täällä niitä hilloja onkin enemmän jaossa siellä julkisella puolella. Ja siellä ei pärjää samoilla innovaatioilla. Täällä pitää innovoida, miten saan keploteltua itseni sinne hillotolpille. Ja sinähän Suomalaiset on ihan helkuti hyviä, ne on oppinut sen, pakotetaan Kyllä, siihen. Joo, se on aivan totta, että meillä, meillä on voimakkaat kannustimet ö, pyrkiä ulosmittaamaan julkista kassaa sen sijaan, että ihmiset pyrkisivät itse ratkaisemaan ongelmia. Ja ihmisille ei oikeastaan anneta mahdollisuutta, koska ei tällä voi ihminen menestyä menestyä työtä tekemällä tai yrittämällä, tai ainakin se on tehty erinomaisen vaikeaksi ja sitä jollain tavalla tunnutaan paheksuttavan. Äh, mutta minun mielestäni surullisinta tässä suomalaisessa, <coughs> suomalaisessa toimintatavassa on se, että meillä niin sanottu markkinatalouskin, sellainen kokoomuslainen markkinatalouskin tuntuu lähtevän siitä, että, että Yritykset ovat innovatiivisia lähinnä siinä, että miten ne pystyvät kuppaamaan julkista kassaa myymällä esimerkiksi palveluja ylihintaa julkiselle sektorille. Ja, että se on niin kuin se, mihin kaikki tähtäävät, että miten saan työnnettyä käteni veronmaksajan taskuun mahdollisimman syvälle. Tämä ei ole pelkästään vasemmiston ongelma Suomessa, vaan sanoisin, että se on myös, myös tällaisen tällaisen niin laidan ongelma. Niin, siis vapaassa markkinataloudessa joudutaan kilpailemaan muita, muita markkinoilla olevia vastaan. Sitten jos mennään globaaliin mittakaavaan, niin sehän on siellä on valtavan kova kilpailu. Mm. Sitten jos meillä on niin kun, yksi sektori täällä, joka on julkinen sektori, joka jakaa suht löperöin perustein niitä, mm. kaikille, jos pystytään vielä luomaan sellaisia verkostoja, että voidaan kenties ohittaa kilpailijoita, niin sehän on mieletön rahana, tietenkin, mm. mutta joillekin vaan. Ja lopultahan se mun näkökulmasta tapahtuu varastamalla muilta ihmisiltä no. ensin. Sillä tavalla rakennetaan se kassa ja sitten jaetaan valikoidulle joukolle. On olemassa sellainen, sellainen hassu sanonta että, tai määritelmä sosiaalidemokratialle, että, että verotetaan mahdollisimman ankarasti kaikkea, mikä liikkuu, jotta voidaan tukea kaikkea, mikä ei liiku. Olen usein miettinyt, että että Miksi me teemme niin, että me verotamme työtä ja yrittämistä mahdollisimman ankarasti ja sitten jaamme sen saman rahan niille samoille verotettaville ihmisille ja yrityksille erilaisina äh, subventioina ja tukina ja maksuttomina palveluina? Kun toinen vaihtoehto olisi se, että verotamme vähemmän ja äh, tuotamme vähemmän julkisen sektorin voimin, mutta samalla annamme ihmisille paremmat taloudelliset resurssit ostaa niitä tarvitsemiaan palveluja ja asioita ää, yksityisiltä yksityiseltä sektorilta. No tässä, tässähän on ihan vissi logiikka, minkä takia me toimimme niin kuin me tänä päivänä toimimme. Kun me teemme kaikista ihmisistä, saatamme kaikki ihmiset riippuvaisiksi verorahoilla tuotetuista palveluista, vaikkapa heiltä itseltään verotetulla rahoilla tuotetuista palveluista, niin silloin se tavallaan luo sellaisen suojakilven tälle valtavalle julkiselle sektorille. On hyvin vaikea vaatia minkään julkisen menon karsimista, koska sillä saadaan säikäytettyä hyvin suuri osa väestöstä, että katsokaa, mitä ne aikovat viedä teiltä. Mm. Jos me esimerkiksi puhumme siitä, että pitäisi olla vähemmän No itse olen puhunut paljon esimerkiksi asumistuista, jolla pidetään yllä hirvittävää asumisen hintaa, etenkin pääkaupunkiseudulla. Mutta tätä on vaikea kritisoida, koska niin valtava osa täällä asuvista ihmisistä on tavalla tai toisella riippuvainen siitä, että asumista tuetaan. Ja ihminen ajattelee tietysti sitä välitöntä efektiä, joka olisi sillä, että aletaan karsia asumistukia. Sittenhän minulla, minun menon, asumismenoni kasvaisivat. Kyllä, mutta kun kääntöpuoli on se, että jos meillä olisi vähemmän asumistukimenoja, meidän tarvitsisi väh verottaa vähemmän ihmisiä, jolloin ihmisille jäisi se sama raha käteen omasta palkastaan, ja hän voisi aivan hyvin maksaa sen korkeamman vuokran, koska hänellä olisi enemmän tuloja. Mm. Joo, näin se eli tämä on näin, että kun sosiaalismi pääsee leviämään riittävän laajalle yhteiskunnassa, niin sitä on demokraattisesti mahdoton enää kaataa, koska niin iso osa ihmisistä kertakaikkiaan on edunsaajia, että ne ei halua, halua muuttaa sitä yhtään miksikään muuksi. Se, se on ovella systeemi loppujen lopuksi, joka, ja pääsee tällä pikkuhiljaa hiipimään. Kaikkein ihmeellisintä mun mielestä tässä on se, että suomalaiset on käsittämättömällä tavalla saatu uskomaan, että se on heidän oma etunsa. Kyllä. Mä olen nimittäin tuossa jouluna semmoisessa lounaspöydässä, jossa sitten puhuttiin näistä asioista, niin si siinä tuli tämä klassikko, että ihmiset sanoo, että ei Suomessa työllä voi rikastua. Ja tämä on vitsi. Sille naurataan. He, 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 ei Suomessa työllä voi rikastua. No ei jumalauta voi, kun valtio vie teiltä niin ison osan, että te ette sen takia voi rikastua. Mutta sitä ajatellaan hauskana juttuna. Mm -hmm. Sitä mä mietin, että, että miten voi olla, että nämä ihmiset, jotka elävät elämänsä täällä, on elänyt siis 40 vuotta tehnyt töitä niskalimassa, raskasta fyysistä duunia, ilman että heille sitten loppujen lopuksi siellä eläkepäivillään jää juurikaan mitään varallisuutta käteen juuri siksi, että heidät on verotettu kuo melkein kuoliaaksi tässä matkalla, niin sille kuitenkin nauriskellaan sille asialle. Ja, ja tota, jotenkin ihmeellisesti se on saatu ujutettua valtavan propagoinnin Vuosikymmeniä jatkuneen propagoinnin avulla ihmisten tietoa, että tämä on kuule sinun etu, että sulle ei jää oikeastaan mitään, anna meille ne rahat. Me Joo. tarvitaan niitä enemmän. Suomalaisilla on minun mielestäni leimallista tavaton konformismi. Suomalainen haluaa aina olla samaa mieltä kuin enemmistö, ja Suomessa on aina paheksuttu sitä, jos joku alkaa kyseenalaistamaan ö, vallitsevia olosuhteita, vaikka vallitsisi yhteisymmärrys siitä, että ne olosuhteet eivät ole parhaat mahdolliset. Tuntemattomassa sotilassa Väinö Linna kuvasi tätä ilmiötä minun mielestäni mainiosti. Yksi näistä tuntemattoman keskeisistä henkilöistä on kommunisti Lahtinen, joka yrittää tehdä hiukan kommunistista propagandaa sotamiesten keskuudessa. Ja, ja tuota, hän huomaa sen, että vaikka kaikki purnaavat, kaikki ovat tyytymättömiä niin heti jos joku yrittää politisoida tämän tyytymättömyyden ja ryhtyä analysoimaan sen syitä ja tarjoamaan jotain vaihtoehtoisia tapoja tehdä asioita, niin se lyödään läskiksi ja vitsiksi ja sille hekotellaan. Ja juuri näin tapahtuu tässä, kuten äsken, äsken kuvasit. Että kaikki ovat sitä mieltä, että tämä on... <coughs> olosuhteet eivät ole sellaiset kuin niiden pitäisi olla, mutta... Mutta ilmeisesti koetaan, että Jumala on viisaudessaan säätänyt, että suomalaisten kuuluu maksaa korkeita veroja. Ja, ja näin ollen tavallisen ihmisen on, on turha purnata turha korkeampaa tahtoa vastaan. Näin on. Että siihen pitää tyytyä siihen osaan. Ja sitten jos joku pur purnaa, niin vastaus on, no muuta pois. Joo. Muuta toiseen maahan, missä... Mm. Joo. Okei, puhutaan vähän tuota... <coughs> Pikkusen ehkä ryntäsin tässä tähän päivän politiikkaan, kun... <coughs> Piti itse asiassa kysyä tämmöinen kysymys, mulla oli täällä vieraana nimittäin Riku Keskirauska vähän aikaa sitten. Hän on historioitsija ja kirjoittanut elämäkerran Jori C. Äänruutista, joka oli aikoinaan Kekkosen aikana tämmöinen toisinajattelija, hyvin voimakas Kekkosen vastustaja ja kommunismin vastustaja. Ja sitten suomettumisen aikana hän, hän ajautui täydelliseen poliittiseen paitsioon ja jopa niin pitkälle, että häntä siis kieltäydyttiin kättelemästä virallisissa tilaisuuksissa, että hänen suhtauduttiin tavallaan kuin infektoituneeseen. Ja, ja tota, sitten mä rupesin miettimään, näitä, että se ei voi olla mitenkään kauhean epätyypillinen ajanjakso, tämä suomittumisenä, se juuri silloin on vaan tällaista ää, ikään kuin poliittista syrjintää ja toisen ajattelun kammoksuntaa. Sitten mä miettimään, että oletko sinä tämän ajan, Mä itse asiassa kysyin sitä Riku Keskirauskalta, mutta en nyt muista mitään vastasi, mutta sä itse ajattelet tästä, että, että koska sinä olet kuitenkin toisin ajattelija selvästi tässä, va tässä valtavirtaan uivassa tietynlaisessa, miten sitä sanoisi, äh, empatian eetoksen ja, ja tämmöisen vokeilun keskellä. Se on ehkä vähän viime vuosina muuttunut, mutta varsinkin aikaisemmin, niin, niin ajatteletko sä itseäsi toisin ajattelijana? ehkä lähden siitä, että mä ajattelen itseäni varmaan jonkin verran vähemmän kuin monet muut ihmiset. Siis vähemmän kuin monet muut ihmiset ajattelevat omaa itseään. Mä en juurikaan vaivaa päätäni sillä, mikä minä olen. Enkä pitäisi kovin viisaana lähteä, lähteä tuolla tavalla määrittelemään itseäni. Se varmaankin koettaisiin niin, että yritän nostaa itseni jonkinlaiselle jalustalle. Mutta yleisesti ottaen Ihmettelen kyllä usein sitä, että sellaiset ihmiset, jotka muistavat 70- ja 80-luvun ahdistavat ajat, sen mielipideilmaston ja sen ö, sallittujen ajat, ajatusten kapeahkon putken, joka silloin vallitsi, varsinkin ulkopoliittisissa kysymyksissä, niin sellaiset ihmiset ovat kyvyttömiä näkemään tämän päivän paralleeleja, että miten paljon tämä muistuttaa itse asiassa niitä aikoja. Mutta silloiset toisin ajattelijat traumatisoituivat nimenomaan siitä Neuvostoliiton suuntaan ryvettymisestä ja siitä, että tällaisista kysymyksistä oli mahdotonta puhua. Ja he näkevät, että tänä päivänä niistä asioista, niistä asioista voi puhua. Tänä päivänä saa saa tuota kannattaa NATO-jäsenyyttä vapaasti ja olla länsisuuntautunut. Mutta heillä on, ei kaikilla, mutta monilla tällaisista ihmisistä on sitten ne omat sokeat pisteensä, koska heillä itsellään ei ole tarvetta puhua esimerkiksi maahanmuutosta tai, tai heitä itseään ei kosketa tämä vokehysteria, joka yhteiskunnassa vallitsee, niin he eivät koe sitä samalla tavalla ongelmaksi. Mm. Mutta jos ajatellaan sitä mainitsemaani sallittujen ajatusten putkea, niin se on huomattavasti kapeampi tänä päivänä kuin se oli 70-80-luvulla. Mitenkään glorifioimatta niitä aikoja, mutta tilanne on pahempi tänä päivänä. Ja siinä missä neuvostovastainen ajattelu oli lähinnä sosiaalisesti sanktioitua, siitä joutui sivuraiteelle saattoi joutua kättelykieltoon, niin tänä päivänä siitä joutuu rastuppaan. Tilanne on minun mielestäni todella paljon huonompi kuin se oli silloin. Niitä siis neuv neuvostovastaisesta ajattelusta ei joudunut, mutta jostain muusta. Mikä se siis on, mikä on korvannut, mitkä on ne nykypäivän kielletyt ajatukset? No kyllähän, me, tähän? Me tiedämme ö, minkälaisiin aihepiireihin liittyvistä kriittisistä lausumista tänä päivänä ihmisiä joutuu oikeuslaitoksen tai syyttäjälaitoksen kynsiin. Maahanmuutto, islam, varmaan kasvavassa määrin muut identiteettiin liittyvät kysymykset. Tuskin tämä kenellekään nyt salaisuus on, että mitkä ovat tämän päivän tabuja. Ja minusta on vähän mielenkiintoista sekin, että että meillä yhtäältä korostetaan paljon äh, kriittisen ajattelun tärkeyttä ja sitä, että koulussa pitää opettaa lapsia, lapsia äh, tarkastelemaan ja käsittelemään asioita kriittisesti, olemaan uskomatta valmiiksi puraskeltuja totuuksia ja toisaalta meillä nostetaan äh, mielellään jalustalle ihmisiä, jotka niin sanotusti rikkovat tabuja ja uskaltavat puhua vaietuista asioista. Mutta oikean tabun tunnistaa siitä, että siitä ei puhuta. Ja siitä ei puhuta, koska siitä puhuminen on sanktioitua. Mm. Et meillä on muodostunut tämmöinen, meillä on paljon sellaisia, ehkä voisi sanoa köyhän miehen kapinallisia jotka omasta mielestään puhuvat rohkeasti vaietusta aiheesta, mutta ne ovat oikeasti kaikkia muuta kuin vaiettuja aiheita. Joo, mulle tulee tästä mieleen, siis mä oon miettinyt tätä näin, että suurin osa ihmisistä ei, kun he kohtaavat väitteen X, niin suurin osa ihmisistä ei kysy, että onko tämä väite totta, onko tämä väite järkevä, tai mitä tällaisia kysyy. Ne kysyy, mitä minusta ajatellaan, jos en hyväksy tätä väitettä. Ja sitten tällä tavalla joistakin väitteistä, vaikka ne olisi kuinka absurdeja, typeriä ja, ja empirian vastaisia, niin niistä pääsee muodostumaan sellaisia ää, Tota, totuuksia, että toistellaan koko ajan. Ja hyvä esimerkki tästä on siis tämä sukupuolten moninaisuus. Että siis, niin vaikka kuinka järkevät ihmiset on valmiita todistamaan täysin kirkkain silmin, että ei ole kahta, vaan on kolme tai enemmän jokin X-lukumäärä sukupuolella. En nyt ihan tarkasti tiedä, mikä se on, mutta niitä kuitenkin on enemmän. Mm. Ja, ja vaikka, vaikka tämä on kuinka kylmä että luonnontieteellistä faktaa voidaan osoittaa, Evoluutiossa, vaikka missä puolentoista miljardin vuoden ajan, että, että kuule, kun se nyt menee niin, että kaikki kaikilla nisäkkäillä on vain tämä kaksi sukupuolta, mikään ei auta, koska sen faktan nieleminen tarkoittaisi muiden ihmisten silmissä hylkiöksi joutumista. Hmm. Ja, ja sitä, että sinä ajattelet väärin, ja, ja tota, tämä, on suur, tämä on ihmisten ajattelua ohjaava suurempi kannustin kuin totuuteen pyrkiminen. Ilman muuta näin on. Itseäni ihmetyttää tässä ennen kaikkea tässä äh, sukupuolen sukupuolten moninaisuuteen liittyvässä keskustelussa se, että Mä en niinkään halua ottaa kantaa siihen, että kuinka paljon sukupuolia on. En, ei mulla oikein ole tiedollisia eväitä ryhtyä pohtimaan tällaisia kysymyksiä eikä kiinnostustakaan, mutta mua ihmetyttää se, että näiden moninaisuudesta puhuvien ihmisten ajattelussa ei ole minkäänlaista sisäistäkään tolkkua. Meillä puhutaan jatkuvasti siitä, että mies ja nainen ovat ainoastaan kaksi sukupuolta ja sitten niiden lisäksi on kenties kymmenittäin muita sukupuolia, mutta miksi tämä ei kuitenkaan implementoidu mihinkään käytännön politiikkaan? Aina kun puhutaan vaikkapa sukupuolten tasa-arvosta tai eri sukupuolten edustuksesta pörssiyhtiöiden hallituksessa, niin ei kukaan vaadi, että niillä kaikilla 38 sukupuolella pitäisi olla Kiintiöt. Puhutaan ainoastaan miehistä ja naisista. Et minkä takia aina kun mennään käytännön tasolle, niin palataan siihen tiukan binääriseen asetelmaan, joka on varmaan, kuten sanoit, se oikea, oikea tulkinta todellisuudesta, että on olemassa miehiä ja naisia. Ja sitten on olemassa perifeerisiä rajatapauksia, mutta ne ovat poikkeuksia. Mm. Biologisesti se ei edes ole, ole varsinaisesti perifeerinen räätapaus, vaan on ainoastaan niin, että piente, pieniä sukusoluja tuottava yksilö on koiras, isoja sukusoluja tuottava yksilö on naaras, eikä ole mitään muita sukupuolia. Sitten jos on jotain sen ulkopuolella, sitä kutsutaan sukupuolettomaksi. Näin varmaan on, mm -hmm. ja sitten mielenkiintoista on sekin, että, että kun yhtäältä korostetaan, ja minun mielestäni aivan oikein korostetaan sitä, että että pitää olla monenlaisia tapoja olla mies tai nainen. Ei ihmisen tarvitse käyttäytyä sukupuolistereotyyppisesti, ja siinä suhteessa on onneksi menty eteenpäin siitä niistä ahtaista roolimalleista, jossa, jossa suurin osa ihmiskunnan historiasta on eletty. Mutta tämän kanssa on jyrkässä ristiriidassa se, että heti jos et käyttäydy kuten hyvin stereotyyppinen mies, niin, että enää olekaan mies, vaan olet jonkun, jonkun muun sukupuolen. Mm, mm. Joo, tässä on siis selvä käsitteellinen sekamelska. Eli sukupuolia on kaksi. Sukupuolikokemuksia voi olla, en tiedä, loputon määrä, kenties mm. kahdeksan miljardia tai jotain. Tai toisin muotoiltuna, on kahdeksan miljardia erilaista tapaa olla koirastaina mm. Ja, Ja se siitä. Mutta se, että missä tämä muuttuu vaaralliseksi ja haitalliseksi, on se, että tällä tällä myrkytetään ja sekoitetaan kasvavien ihmisten mieliä. Itselläni on, on tuota teini-ikäisiä, tai sanotaan teiniä molemmin puolen olevia lapsia ja teini-ikäisiä lapsia, ja minulla on jonkinlainen kosketuspinta siihen keskusteluun, jota lapset käyvät keskenään, ja siihen, että mistä kouluissa puhutaan. Niin on aika hälyttävää, että tällainen militantti Woke-keskustelu on arkipäivää jo alaasteella asteella lasten keskuudessa. Mm. Ja kaikki tietävät omasta kokemuksestaan, että aikuiseksi kasvaminen ei ole helppoa. On monenlaisia, monenlaista itsensä etsimistä, kun ihminen kasvaa ja hänestä, lapsesta kuoriutuu se ihminen, joka hän sitten aikuisena on. Se, että lapselle annetaan ymmärtää, että jos sinusta tuntuu sekavalta päässäsi, niin se johtuu siitä, että olet syntynyt väärään ruumiiseen. Ja ratkaisu on se, että sinun ruumistasi korjataan. Mä pelkään sitä, missä me olemme 20 tai 30 vuoden kuluttua, kun meillä on raadeltuja ja rikki olevia ihmisiä joita on yritetty mm. niin sanotusti auttaa tai hoitaa tällä tavalla. Niin siinä on se ehkä tietty semmoinen käänteinen eheyttäminen, että, että tota, yritetään eheyttää pois tästä, juuri tästä binäärisestä sukupuolen joka sitten kuitenkin on, jos katsotaan luontoa, niin siellä se vaan on se binäärisyys. Siitä mm. ei pääse yhtään mihinkään, että, että lisääntyminen tapahtuu kahden sukupuolen ja munasolun ja siittiösolun yhtymisestä. Eikä mistään muusta, ei mistään muista sukupuolista. Niin tästä pyritään eheyttämään pois tällä hetkellä. Mä en kyllä henkilökohtaisesti ole mitenkään huolissani, koska mä ajattelen, että, että tota, tai mä oon melko varma siitä, että biologia on niin valtavan voimakas vaikutin, koko ajan ihmisen elämässä, että et sitä ei pystytä muuttamaan tällaisella pidemmän päälle ollenkaan, että sieltä se puskee väkisinkin läpi, mutta ymmärrän, ymmärrän, kyllä ajatuksen siinä taustalla, olen on vaan tota, optimistisempi tämän tulevaisuuden suhteen. Totta, mikä tässä Vokema, muistan sä kerran sanoit, että tässä on meillä kulttuurivallankumous, tämmöinen tota, Ää, niin kuin Kiinan mallin tyyppinen puhdistus siitä, että muutetaan kertaa rysäyksellä kaikkea, mutta onhan tässä se ero kuitenkin, että tämä ei tapahdu mitenkään valtiojohtoisesti, vaan tässä ihmiset itse vapaaehtoisesti ikään kuin koko ajan ajavat tätä kulttuurivallankumousta eteenpäin. Se on tavallaan ihmisten vapaan valinnan lopputulosta silloin. No mä en kyllä tulkitsisi tätä käynnissä olevaa kehitystä aivan, aivan tuolla tavalla. Ö Muistan joskus lukeneeni, että amerikkalaisista nämä prosentit saattavat nyt mennä väärin, mutta suuruusluokka on varmaankin oikea. Noin joka kymmenes on Twitterissä. Ja Twitterissä, Twitterin käyttäjistä noin 10 prosenttia tuottaa 90 prosenttia sisällöstä. Ja se on tämä 10 prosentin 10 prosenttia, joka käytännössä ohjailee yhteiskunnan toimintaa. Se ei ole valtiojohtoista, mutta kun Twitterissä nousee myrsky, vaikkapa siitä, että jokin yritys on, yritys on tuota noin, äh, mainostanut epäsensitiivisellä tai epätiedostavalla tai epävukettavalla tavalla, niin näihin vaatimuksiin suostutaan aina. Kunnes ollaan sellaisessa jatkuvassa hysteerisen itsesensuurin tilassa, jossa Kaikkia toimintaa ohjaa se, että ei vaan suututettaisi Twitterin papistoa. Et meillä hyvin pieni porukka ohjailee tätä. Ei tämä ole ihmisistä lähtevää. Suurin osa ihmisistä kokee ahdistavaksi sen, että pitää olla koko ajan varpaillaan ja pelätä sitä, että joutuu lynkattavaksi. Tietenkään kaikkia ihmisiä se ei sillä tavalla kosketa, että heillä olisi suurta tarvettakaan kommentoida yhteiskunnallisia asioita, mutta mutta tuota, yleensä näihin, niin, ihmiset varmaan kokevat pääsääntöisesti, että täällä on sananvapaus, kunnes he törmäävät siihen, että ei olekaan, jos he sattuvat kajoamaan johonkin sellaiseen asiaan, josta ei, ei saakaan puhua. Ja kyllä meillä historiassa on, on, paljonkin tapauksia tai kulttuurivallankumouksia, jotka eivät ole olleet erityisen valtionjohtoisia, vaan ne ovat lähteneet, lähteneet tuota, fanaatikkojen lietsomasta joukkohysteriasta. Ajatellaan vaikkapa Talibanien valtaan nousua Afganistanissa, Afganistanin sisällissodan päätyttyä 90-luvulla. Meillä paheksuttiin silloin hyvin voimakkaasti sitä, mitä maassa tuolloin tapahtui. Ja erityisesti muistamme tämän tapauksen, jossa Talibanit tuhosivat tuhansia vuosia vanhat buddha-patsaat. Afganistanissa, koska ne eivät soveltuneet, ne eivät sopineet tämän päivän tai sen päivän äh, uskonnollisiin standardeihin ja normeihin. Tätä pidettiin barbaarisena. Mutta millä tavalla tämä nykyinen meno länsimaissa eroaa siitä? Meillä tuhotaan patsaita, meillä kielletään ja siis kuvaannollisesti poltetaan kirjoja, sensuroidaan vanhoja piirrettyjä elokuvia sen takia, että ne eivät täytä tämän päivän standardeja. Hmm. No on ihan selvää, että mikään kymmenen vuotta vanhempi taideteos ei tänä päivänä täytä meidän erittäin tiukkoja ja puritaanisia tiedostamisstandardeja. Ja tästä oikeastaan päädytään siihen, että kun kaikki mitä menneisyydessä on tehty on jollain tavalla väärin ja se on sen takia tuhottava, niin uskaltaako tänäkään päivänä sanoa mitään, koska kehitys menee eteenpäin. Ja usein mietin sitä, että pohtiiko tällainen oikein vokettava henkilö sitä, että se mitä hän tänä päivänä sanoo ei välttämättä ollenkaan vastaa kymmenen vuoden päästä vallitsevia standardeja. Ja kaikki mitä nyt sanotaan ja mitä nyt pidetään tiedostavana ja edistyksellisenä. Onkin kohta synkkää ja taantumusta ja se pitää polttaa ja tuhota ja hävittää. Niin tämä vallankumous syö omat lapsensa loppujen lopuksi? Että, mutta eihän kukaan vallankumouksellinen vallankumouksen hetkellä ajattelee, että tulevaisuudessa minäkin tulen syödyksi. Tämä on varmaan kaikkien aikojen ihmisten, kaikkina aikoina ihmisillä on sellainen harha ja kuvitelma, että juuri nyt, juuri meidän aikanamme, homo sapiensin satojen tuhansien vuosien evoluutio ja kehityskulku tulee päätepisteeseensä. Nyt me olemme löytäneet lopulliset totuudet, nyt me tiedämme, miten asioiden kuuluu olla, ja näin on oleva vuosisatojen ajan eteenpäin. Mm, mm. Vaikka koskaan näin ei tietenkään käy. Ei tietenkään. Tästä tuli, mu tuli, muuten mieleen näistä kirjojen kuvaannollisesta polttamisesta, että juuri eilen tuli uutinen siitä, että yritin tässä samaan aikaan etsiä, että se oli Northamptonin yliopistossa Britanniassa, niin siellä on lisätty trigger warning, eli tämmöinen sisältövaroitus George Orwellin 1984 kirjaan. Ja tässä on mielestäni jotain ironisia tasoja nyt niin monta kertaa päällekkäin ladattu, että ei pysy enää perässä. Et Jumala, otatte tosiaan juuri siihen kirjaan, joka kertoo juuri tästä, <tosilta> niin siihen, siihen te sen laitoitte sitten. Joo. <tosilta> <tosilta> se, on, se on hauskaa. Tämä menee jo, jo ehkä Afrikan tähden yli melkein. Joo. Sitä George Orwellin kirjassa, kirjassa oli, siellä oli tietysti paljon, paljon sellaisia profeetallisia ää, näkyjä, jotka ovat toteutuneet sitten, joista varmaan oli hiljaisia signaaleja olemassa jo 40-luvulla kun Ovel kirjansa kirjoitti. Ö, mutta yksi sellainen, sellainen tuota noin mielenkiintoinen piirre tässä Ovelin kuvaamassa Dystopiassa oli tämä kaksoisajattelu. Se, että samaan aikaan pystytään oppimaan virheistä, mutta uskomaan omaan virheettömyyteen. Se, että pystytään tietoisella tasolla toteuttamaan jotain politiikkaa ja samaan aikaan uskomaan, että tällaista politiikkaa ei ole. Siis sellaista jatkuvaa oman itsensä, oman tietoisuuden unohtamista tai omien tekemisten unohtamista. Ja tähän toteutuu tämän päivän bokeajattelussa. Meillä on tietyt ihmiset, jotka vahtivat sitä, että että ahdrasmielisiä pelisääntöjä noudatetaan, mutta he samaan aikaan kiistävät, että olisi olemassa mitään sääntöjä, joiden noudattamista vaaditaan. Ö, on hyvin tavallista kuulla vokettavilta ihmisiltä, että mitään vokekulttuuria ei ole olemassa. Ei ole olemassa mitään käänselkulttuuria, samaan aikaan kun nämä ihmiset toteuttavat sitä itse. Joo, näin se on. Siis ihmisellä on valtavan hyvä kyky. Siis, jos hänellä on jotain moraalisia periaatteita, hän tulee itse toimineeksi niitä vastaan, niin käsittämättömällä tavalla selittää itsensä ulos niistä, siis lähes mistä tahansa, oikeastaan varmaan ihan mistä tahansa. Ja tästä mulle tulee siis mieleen nyt tämä positiivinen diskriminaatio, joka on siis, äh, mikä se on suomeksi, se on siis äh, erityiskohtelu. Äh, positiivinen diskriminaatio on siis, äh, no en muista mikä se on, mutta joka tapauksessa idea on siis se, että, että jos vähemmistön edustajia on jossakin aliedustettuina, niin silloin heitä, heitä saa positiivisesti syrjiä, eli toisin sanoen syrjiä enemmistöä. Tämä on siis niin puhdasta syrjintää kuin ikinä voi olla, koska kaikki syrjintä on aina jonkun kannalta positiivista ja jonkun toisen kannalta negatiivista. Ja tässä on siis nyt niin kuin syrjintää vastustavat ihmiset kannattavat kuitenkin positiivista syrjintää. Joo. Tässä on tämmöinen to täydellinen esimerkki tästä kaksoisajattelusta, että, että, että edistetään jotakin asiaa toimimalla juuri sillä tavalla, jota vastustetaan sillä asialla. Ja tässä toteutuu kaksoisajattelu myös siinä mielessä, että että samaan aikaan yhtäältä vaaditaan kiintiöitä ja vähemmistöihin kuuluvien ihmisten suosimista ja erityiskohtelua, mutta samanaikaisesti uskotaan, että nämä ihmiset, jotka on, ovat päässeet asemiinsa kiintiöiden avulla, että he ovat päässeet niihin omilla ansioillaan. Meillä esimerkiksi määrätään johonkin paikkaan ö, naiskiintiö, ja sitten kun siellä on puolet naisia, niin todetaan, että naiset ovat nyt todistaneet, että, että he kykenevät tähän, koska heitä on siellä puolet, huomaatteko. Se, että meillä nostetaan, ää, nostetaan tuota, erilaisia vähemmistöihin kuuluvia ihmisiä näkyviin asemiin, näkyville paikoille, ja sitten esitellään heidät menestystarinoina ja todisteena siitä, että... että kyseisen näkö näköiset ihmiset pärjäävät aivan yhtä hyvin kuin muutkin. Mm. Vaikka he nimenomaan eivät pärjää, kun he pärjäävät vain siksi, että heitä suositaan. Kyllä, siis tässä on, tutta, et, tämän, haastattelin tässä Peter Bogosiania, joka on yksi näistä kolmesta tämmöistä kolmen hengen ryhmästä, joka vuonna 2017 tehtää tällaisia mukatieteellisiä artikkeleita feministisiin journaaleihin, siis tiedelehtiin. En tavallaan halua puhua feministä tiedelehdistä, koska se on itsessään oksymoron, mutta kuitenkin näin, näin, näin niitä voi ajatella. Ja äh, hän siis kiinnitti huomiota tällaiseen, mä oon, jo, mä oon jo itse kiinnittänyt aikaisemmin huomiota, että noin vuoden 2017 paikkeilla kaikki TV-sarjat on alkanut vokeentua siten, että jos katsotaan niitä nyt, niin jokaisessa kohtauksessa on joku vähemmistön edustaja. Viimeksi katsoin sellaisen, missä on tota siinä TV-sarjassa on mukana ihminen, jolta puuttuu käsi. Hänet on amputoitu käsi ilman, että se liittyy mitenkään tarinaan. Hän vaan on kädetön. Ja se, se on niin absurdin olosta, kun joka paikassa on niin päälle liimattuna, kun ikinä voi olla tämä diversiteetti, mm. kiima. Ja, ja, nyt sitten tota, hän kiinnitti huomenta siihen, että kun on TV-sarjoissa siis parisuhteita, romanttisia suhteita, niin se menee nykyisin aina niin, että nainen tekee aloitteen, koska se kuuluu osaksi tätä. Ja mä oon miettinyt, että jos me ajatellaan tätä vähemmistöjen edustusta, mikä se on nyt mainoksissa, TV-sarjoissa, lehdissä, missä hyvänsä haastatteluissa, Ylen kolumneissa, niin se on aivan käsittämätön yliedustus suhteessa siihen, mikä, mikä se todellisuus on. Kyllä. Ja tämä jostain syystä on se, se leimaava piirre, että sillä todellisuudella ei ole merkitystä, kunhan saadaan luotua ihanteellinen kuva, minkä se voisi olla jonkun mielestä. Joo. Tässä varmaan näkyy se, että meille halutaan, kun meillä vasemmisto kopioi kaikki ajatuksensa amerikkalaiselta yliopistovasemmistolta, koko terminologian ja myös ne ongelmat. Ja Yhdysvalloissa on historiallinen rotuongelma, jolla on todella pitkä pitkä tausta, ja se on jollain tavalla, sitä on pyrittävä siellä jollain tavalla käsittelemään. meillä halutaan tuoda se sellainen, niin kuin joku on kutsunut, Amerikan mustuus. Ne samat ongelmat, joita meillä ei ole. Ja, ja tuota, viittasit tuossa mainoksiin. Mä usein, mä kävelen aina töihin ja takaisin Mannerheimin tieteen pitkin ja katselen niitä mainoksia, niin kyllähän se aika äkkiä näkee, että että vaikka meillä puhutaan siitä, että, että mainoskuvaston ja muunkin kuvaston pitäisi heijastaa sitä diversiteettia, joka yhteiskunnassa vallitsee, niin ei suomalainen yhteiskunta näytä siltä, miltä ne mainokset Mannerheimin <coughs> näyttävät. Että tuota, voidaan sanoa, että stereotyyppisessä mainoksessa, no siinä on pakko olla aina musta ihminen, tyypillisesti musta mies ja no, Valkoiset naiset on vielä sallittuja nähtävästi mainoksissa, mutta, mutta kyllä se perinteisen suomalaisen näköiset nuoret miehet on aika lailla kadonneet tä tällaisesta kuvastosta. Ja se on tietysti, että kun jokainen mainos ei se ole mitään, ei se ole mikään salaliitto, ei ole olemassa mitään, mitään bunkerissa kokoontuvaa ma mainonta joka pohtii, että nyt me pannaan vähemmistöjä kaikkiin mainoksiin, vaan jokainen mainostaja miettii tämän asian omalta kohdaltaan. Että minun mainoksessani nyt pitää olla diversiteettiä, koska, koska muuten joku hermostuu siitä. Ajan henki. Niin, ja lopputulema on se, että kaikki mainokset näyttävät tismalleen samanlaisilta. Uh, että ehkä olisi tavallaan lopputuloksen kannalta hyvä, että meillä olisi jonkinlainen neuvosto, joka jakaisi sitten ne diversiteettikiintiöt erilaisille mainostajille, että tässä kuussa teidän täytyy nyt laittaa tämä ja tämän värisiä ihmisiä siihen mainoksia, mutta teidän ei tässä kuussa tarvitse. Ja sä viittasit näihin televisiosarjoihin, niin tämä on tää, Omasta mielestäni tämä tekee kirjallisuudesta, televisiosarjoista ja elokuvista aika ahdistavia, että meillä on hyvin tiukka sapluuna siitä, minkälaisia teemoja saa olla ja minkälaisia teemoja ei saa olla minkälaisia hahmoja saa olla ja mitä ei saa olla, ja minkälaisia ihmisiä pitää rekrytoida näihin rooleihin ja minkälaisia ei pidä. Ja lopputulos on se, että, <tosikin> että sellaista liikkumatilaa mielikuvitukselle jää erittäin vähän, kun on niin tiukasti määritelty se, että mitä kaikkea pitää olla, että joku ei hermostu siitä. Näin on. Mä kyllä on, sen verran markkinauskovainen, että uskon, että tämä ennen pitkää avaa kysyntää, koska kyllähän ihmisillä se kysyntä on. Että jos, ei se, jos se tv tuotan tai tv sarja tarjoa ja vastaa siihen kysyntään, ja kuluu jonkin aikaa, niin ennen pitkään tulee joku, joka tarjoaa. Ja silloin, silloin tämä joku voittaa sen kilpailun, ja niin sitten muut ryntäävät perässä, ja alkaa taas tarjota tätä samaa. Tässä on vähän sama logiikka kuin esimerkiksi, Yhdysvalloissa kävi median suhteen, eli CNN, NSNBC ja niin poispäin. Tämä, tämä suuri valtamedia siellä lähti kallistumaan demokraattien vasemmiston suuntaan. ja jätti täysin palvelematta tämän niin sanotun sydänmaan amerikkalaisen, eli redneck-osasto, joka, joka työtä tekee ja uskoo Jumalaa ja muuta vastaavaa. Ja sitten tuli Fox News, joka alkoi tarjota tälle porukalle sitä, mitä he haluavat. Mm. Ja koska Fox News oli siihen aikaan ja varmaan osittain vieläkin on ainoa network, joka tarjoaa tätä sisältöä, niin sen on helppo olla ykkönen. Se, se kerää koko puolet mm. kansasta yksinään siellä. Ja sen takia se menestyy, mutta nämä muut kilpailee keskenään kaikki siitä toisesta puolikkaasta. Ei muuta, se jakautuu sitten. Ja tämä sama ilmiöhän on tapahtumassa kyllä Suomessa, että Yle etunenässä vie sitä kohti tai jättää oikeastaan palvelematta sen nimenomaan tämän setämiesosaston. Mm. Ja toki Hesari on siellä mukana, mutta Hesarista nyt ei sinänsä oikeastaan voi nok nokan mistä se on yksityinen yritys ja tehkö mitä haluaa. Mutta Ylellä ehkä voisi olettaa, että sillä on jonkunnäköinen velvollisuus palvella koko kansaa. Joo. Joo, mä en itse pidä tällaista median polarisoitumista. Äh, kovinkaan huonona asiana mm. tällaista amerikkalaistyyppistä tilannetta, että kyllä ihmisellä pitää olla oikeus saada seurata uutisia ilman, että hänen pitää olla koko ajan, pitää kiehua raivosta. <laughs> Ra raivosta sen takia, että se esitetään, esitetään ideologisesti vastenmielisellä tavalla se sisältö. Tämä toimii Yhdysvalloissa, jossa on paljon ihmisiä ja suuret markkinat. Kun taas Suomi on pieni maa, meillä kaikki toimittajat tuntevat toisensa joivat ovat kaljaa samoissa baareissa, Kiertävät heidän ö, urapolkunsa on hyvin samantyyppinen tai ainakin kaikki pyrkivät samoihin tiedotusvälineisiin töihin. Ö, ja siellä on korkea kynnys lähteä uhmaamaan ö, vallitsevia totuuksia, koska silloin ihminen on aika äkkiä, hänellä nousee tie pystyyn tie sillä alalla. Et tuota, ja voi olla, että on epärealistista olettaa, että näin pienessä maassa ja näin pienellä kielialueella tämä tilanne voisi muuttua tästä kovinkaan oleellisesti. Niin, vaikea sanoa. Kyllähän sille vastaisku, esimerkiksi Alfa TV on selvä tämmöinen vastaisku nyt sille, sille tota vokeentuneelle sanotaan nyt, kutsutaanko sitä nyt sitten vaikka valtamediaksi, mutta se, sellaiseksi mediaksi, joka enimmäkseen niin hallitsee sitä media, mediakenttää. Yksi asia muuta, mihin kiinnitin huomiota tässä, mikä on, on jollain lailla hyvä esimerkki tästä, on se, että kun Junes Lokka sai nyt, tai Junes Lokan ja Johanna Vehkoon välinen oikeudenkäynti meni korkeampaan oikeuteen, jossa sitten Johanna Vehkoa vapautettiin syytteestä, niin sitten Tätä seurannut mediaseuranta, joka oli aika voimakasta, että, että se, sitä kesti kaksi päivää ja kaikki mediat suurin piirtein uutisoin siitä, niin kahdessa, ja nyt lasken itseni toiseksi, on tota noin, niin, oli Junes Lokkaa haastateltu. Mä MTV oli toinen näistä mediosta, kun Joo. huomasin, että yhdessäkään muussa ei haastateltu tätä itse rikoksen uhria, joka siis... Loppujen lopuksi oli se uhri kuitenkin siinä, että hän oli tehnyt rikosilmoituksen ja, ja tota, Johanna Vehko oli syytteessä. Mm. Että tämä kertoo, musta tuntuu, että toimittajilla on joskus tämmöinen ajatus siitä, että e, itse infektoidun, jos il, niin haastattelin tätä ja tätä ihmistä. Ja sehän on aivan helvetin vaarallinen ajatus mm. journalistille. Ja tota, joo, luulen, että Johan Juh kanssa kävi näin, että kukaan ei halua näyttäytyä, vain hänen kanssaan samas, samassa... Joo. Tota, joo. Jonas Lokan ja Johanna Vehkoon tapaus oli, oli, mielenkiintoinen sikäli, että, että mediassa ollaan totuttu siihen, että lähinnä perussuomalaiset ja ehkä perussuomalaisia lähellä olevat tahot ovat oikeudessa sanomistensa vuoksi. Ja siellä heristetään herkästi sormia, että ei sananvapaus voi tarkoittaa oikeutta loukata. Ja kyllä normaali ihminen pystyy ilmaisemaan asiansa myös ei-loukkaavalla tavalla. No nyt sitten, kun Johanna Vehkoo joutui syytteeseen ja sai alemmissa oikeusasteissa tuomion alatyylisestä solvaamisesta, niin silloin yhtäkkiä oikeus loukata olikin aivan sananvapauden ytimessä. Ja, ja suomalainen sananvapaus oli uhattuna sen takia, että Johanna Vehko ei saa kutsua ihmistä natsipelleksi. Mm. Tämä osoittaa vain sen masentavan tosiasian, että hyvin harvalla ihmisellä on oikeasti periaatteita, joita noudatettaisiin kaikissa tapauksissa. Pikemminkin ihmiset keksivät hatustaan sellaisia ad hoc periaatteita, jotka kulloinkin tuottavat mieluisen lopputuloksen. Mm. Mä oon itse tässä siis tota, seurasin tätä Lokka Vehkoa-tapausta. Minun mielestäni ihmisiä pitää saada natsipelletellä, huoritella ja aivan mitä tahansa kaikessa rauhassa. Sen ei pidä olla rikos. Muuta kuin siinä tapauksessa, että tälle uhrille koituu aitoa, mitattavissa olevaa, esimerkiksi taloudellista, mahdollisesti sosiaalista haittaa, kuten vaikka sitten esimerkiksi avioliiton kariutuminen siksi, että sanotaan musta maalattaisi joku vaikka pedofiiliksi. Hmm. Ja valheellisin, tästä täytyy tietysti olla, että se tapahtuu valheellisin perustein. Eh, että tässä, mutta, mutta, tietysti siinä mielessä on hyvä, että korkein oikeus vapautti Johanna Vehkoon tästä syytteestä, koska sehän on sananvapauden voitto ilman muuta. Ja, ja toivon mukaan tämä laajenisi, tämä sama, että tämä nyt ohjaisi sitten tulevien oikeudenkäyntien laintulkintaa Tähän suuntaan, pel vapauttavaan suuntaan. Pel pelkään kyllä pahoin, että näin ei tapahdu. Korkean oikeus, äh, sikäli kun tutustuin tähän korkeamman oikeuden ratkaisuun, niin siellä verottiin muun muassa Junas Lokan aiempaan omaan käyttäytymiseen. Ja kyllä siinä luodaan sellaista oikeuskäytäntöä, että, että se, onko solvaaminen sallittua, riippuu siitä, kuka solvaa ja ketä solvataan. Ja tämä on ehkä vähän huolestuttava polku. Joo, mä kiinnitin tähän samaa huomiota. Se on mun erikoinen, erikoinen, nimenomaan tämä oli se erikoinen juttu siinä, että Junes Lokan lainsuoja on madaltunut, tai oikeastaan mm. hänen kunniansuojansa on madaltunut hänen omien omassa elämässään aiemmin tekemiensä sinänsä laillisten elämänvalintojen seurauksena. Että oikeus ikään kuin paheksuu lokkaa, sanotaan, että hyi, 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 et ole tehnyt mitään laitonta, koska hänen laittomuutensa eivät olleet tässä se, se varsinainen peruste, vaan hänen mm -hmm. provokatiivinen käyttäytymistä. Hyi, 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 olet tehnyt rumia juttuja, että laittomia, mutta nyt saat kärsiä niistä siten, että sinun kunniansuojasi alenee. Ja lainsuoja on ihan sama kuin kaikilla muilla ihmisillä tässä tilanteessa. Plus, että siitä hän seuraa ihmisten näkökulmasta, niin sellainen laki on melko mielivaltainen, että jos minun pitäisi tietää kaikkien ihmisten, Historia, siis julkinen käy, julkisen käytöksen historiaa, että, mm. että mikä on kenenkin kunniansa missäkin tilanteessa, niin sehän muuttuu mielivaltaiseksi se laki ihmisten näkökulmasta, vaikka se kenties oikeuden näkökulmasta voi ollakin johdonmukainen, että ottaa huomioon samois, samat perustelut kunkin ihmisen kohdalla. Mm. Mutta joo, kyllä toi siis siinä mielessä, ja, ja, mutta hän ei ole epätyypillistä oikeudessa siinä mielessä, että kyllä hän näitä ikään kuin lieventämisperusteita huomioidaan, sanotaan, jopa raiskaustapauksissa on huomioitu, Öö, jopa naisen pukeutuminen on, että tuo on, tuo on lieventävä asianhaara, mutta tässä tietysti vielä erona on se, että Juneslokan tapauksessa ei ollut ainoastaan lieventämisperuste, vaan syytteestä vapauttamisperuste. Mm. Ja se on siinä tulee selvä ero. Mitä muuten olet nyt, vielä otan tähän näin, kun tällä hetkellä tänään käynnistyi Päivi Räsäsen oikeudenkäynti. Hän on syytettynä kolmesta kansanryhmää vastaan kiihottamisesta ja tota, siellä oli aika monen mediaseuranta, en tiedä miten se nyt sitten siitä etenee. Mm. Ja oma veikkaus on, että etenipä miten tahansa olipa käräjäoikeuden ja hovioikeuden tuomio, että mitkä hyvänsä se menee lopulta korkeimpaan oikeuteen ja mahdollisesti vielä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, mm. jos Räsänen saa langettavan korkeammasta oikeudesta. Mutta kun sulla on itselläskin näitä kokemuksia tästä ja perussuomalaiset on taistellut tämän sananvapauden puolesta, mikä se on se, miten te haluaisitte muuttaa tätä suomalaista sananvapausilmapiiriä? No, jos lähdetään tästä itse kysymyksestä liikkeelle, niin meidän mielestämme rikoslain pykälä kiihottamisesta kansanryhmää vastaan pitäisi muuttaa siten, että siellä ää, rikolliseksi määrättäisiin ainoastaan tätä rikosnimikettä vastaava teko, se, että yllytetään väkivaltaan tai muihin laittomiin tekoihin jotain tiettyä, tiettyä väestöryhmää vastaan. Tällaista kriminalisointia edellyttää myös kansainvälinen sopimusjärjestelmä. Tällä hetkellä ongelma on se, että tämä, tämä rikoslain pykälä määrittelee rikolliseksi ja rangaistavaksi sen, että solvataan tai panetellaan jotain väestöryhmää ilman, että solvaamista tai panettelua olisi määritelty. Ja se ei rajaudu esimerkiksi valheellisiin tai väkivaltaan yllyttäviin viesteihin vaan pelkästään epämiellyttäväksi ja loukkaaviksi koetut totuudenkin mukaiset kommentit, josta väestöryhmästä voivat olla laittomia ja ovatkin laittomia. Ja ongelma oikeuskäytännössä on myös se, että vaikka tässä rikoslain pykälässä ei rajata tätä lain suojaa koskemaan ainoastaan tiettyjä väestöryhmiä, niin todellisuudessa kun se koskee ainoastaan tiettyjä väestöryhmiä. Lakipykälässä mainitaan, Mainitaan muun muassa vakaumus yhtenä sellaisena väestöryhmän kriteerinä, sellaisena, voidaan, siellä mainitaan vakaumuksellinen ryhmä sellaisena ryhmänä, johon voidaan kohdistaa laitonta kiihottamista, mutta tästä on ymmärtääkseni olemassa ennakkotapauksia, syyttämättä jättämispäätöksiä, jossa on todettu, että esimerkiksi poliittinen viiteryhmä tai näkemys ei ole sellainen peruste, joka suojaisi ryhmää tällaiselta kiihottamiselta. Eli se, miten lakia tänä päivänä sovelletaan, ei vastaa sitä, mitä laissa lukee. Ja se, mitä laissa lukee, on itsessään jo liian epämääräistä ja liian väliää. Mitä tähän Päivi Räsäsen tapaukseen tulee, niin, niin tuota, olen kritisoinut aiemminkin Räsästä itseään tietynlaisesta tekopyhyydestä ja hurskastelusta tässä tapauksessa koska vielä vuonna 2015 hän jyrisi varsin äänekkäästi julkisuudessa vihapuhetta vastaan ja, ja, puhui sen vaarallisuudesta silloin, kun kyse oli perussuomalaisiin kohdistuvista syytöksistä. Ja hänkään ei varmaan ajatellut, että, että tällaiset oikeusjutut voisivat osua kenenkään muuhun kuin perussuomalaisiin. Ja tuota, Tämä on niin on mielestäni surullinen muistutus taas siitä, tai osoitus siitä, että ihmisillä ei oikein ole sellaisia yleisiä periaatteita, joita noudatettaisiin myös silloin, kun, kun kärsijänä on poliittinen vastustaja. Se, se on mielestäni myös, myös tota erikoista ja se ää, näkyy ei pelkästään tässä, vaan itse asiassa tässä mä kirjoitin juuri tästä korona, koronapassista, joka on nyt muuttumassa rokotepassiksi, joka on siis täysin, täysin tota noin, ää, käsittämätön ja äh, syrjivä Ka kaikilla tavoilla. Siinä näkyy vähän tämä sama. Kysyn vielä näistä sananvapaustetusta, että ajatteko myös äh, uskonrauhan rikkomista pois lainsäädännöstä ja, ja mu muitakin näitä ikään kuin, no, minun mielestä liiallisia sananvapauden rajoituksia. No, se äh, uskonrauhan rikkomispykäläkin on kaksiosainen. Siinä yhtäältä, kiel yhtäältä kriminalisoidaan uskonnollisen, uskonnon harjoittamisen tai uskonnollisen toimituksen häiritseminen mikä on tietysti täysin itsestään selvää, että ihmisillä pitää olla oikeus harjoittaa uskontoaan muiden häiritsemättä. Mutta lisäksi siellä on se Jumalan jumalanpilkkaosuus, jossa rikolliseksi määritellään, määritellään se, että loukataan jotakin, mikä on jollekin ryhmälle pyhää. No nyt eri uskonnolliset ryhmät, niiden loukkaantumisherkkyys on hyvin erilainen. Tällaiset tapaluuterilaiset eivät yleensä närkästy siitä, että, että kristinuskosta puhutaan jyrkänkin negatiiviseen tai arvostelevaan sävyyn. Ja niinpä kristinuskon räävitönkin ö, pilkkaaminen on sallittua, koska kukaan ei reagoi siihen, niin se minun mielestä pitääkin olla sallittua. Kun taas sitten muslimilla on taipumus hermostua ja loukkaantua, ö, täysin asiallisestakin tai asiapohjaisesta islamiin kohdistuvasta kritiikistä. Ja tästä on seuraus se, että siinä voi olla jonkinlainen, jonkinlainen ajatus myös siitä, että yhteiskunta suojelee itseään kriminalisoimalla islamin arvostelun, koska tiedetään, miten muslimit käyttäytyvät, jos he kokevat, että islamia on loukattu, tai eivät kaikki muslimit, mutta Riittävän suuri osa muslimeista, että se aiheuttaa ongelman yhteiskunnalle. Mutta kyllä se ongelma, johon pitäisi silloin puuttua, on siellä islamilaisissa yhteisöissä, eikä siinä, että, että islamia arvostellaan. Niin, ootko muuten itse tota, no, niin joutunut vihapuheen kohteeksi koskaan? No, sanotaan, että vihapuheen kriteerit ovat nykyään niin väliä, että kyllä joudun sen kohteeksi päivittäin, mutta Ihmisillä on tietysti vähän erilainen toleranssi tällaisia asioita kohtaan. Minua ei häiritse yhtään se, että minua haukutaan. Varmasti siihen osittain vaikuttaa se, että olen tottunut siihen, mutta, mutta kyllä varmaan ihmisten luonteen piirteetkin ovat erilaisia tämän asian suhteen. Minun mielestäni on hyvä asia, että minua saa vapaasti haukkua. No jotkut sanovat, että halla tehtailee tutkintapyyntöjä itseensä kohdistuvasta kritiikistä. Olen kuullut tämän väitteen aika usein. Olen elämässäni tehnyt yhden tutkintapyynnön itseeni kohdistuvasta niin sanotusta kritiikistä. Tämä oli muistaakseni vuonna 2009, kun Ylen pääuotislähetyksessä minua kutsuttiin rotutohtoriksi. Ja minua kiinnosti tietää, että, että onko tällainen mahdollista. Ja todettiin, että se on sallittua kritiikkiä. Sen jälkeen en ole reagoinut näihin itseeni kohdistuviin puheisiin millään tavalla. Mutta minun mielestäni on tärkeää se, että perussuomalaiset tekevät ä, tutkintapyyntöjä ä, samankaltaisista asioista, joista muutkin ihmiset tässä yhteiskunnassa loukkaantuvat ja, ja aloittavat rikosprosesseja. Koska sikäli kun meillä vallitsee kaksoistandardi, oikeuskäytännössä, niin se on, sitä on tuotava esille. Mm. Oliko tämä siis hetkinen, eli tuota, rotutohtori oli ok. Tiesitkö muuten, että Junes Lokka ja hänen tyttöystävänsä Tiina Viik ovat saaneet nyt kumpikin kunnianloukkauksesta tuomiot, jotka eivät tosi laivoimaisia, mutta joka tapauksessa ne tuomiot on tullut. Toinen, eli Junes Lokka sai tuomion kutsuttuaan äh, oululaista virkamiestä. Heillä oli siis YouTube-lähetys menossa. Ja tässä YouTube-lähetyksessä oli kuva, jossa tässä kuvassa oli mies, joka oli kuvattu takapäin siten, että hän oli kalju, ja hän oli tatuointi täällä niskassa ja pilottitakki päällä. Ja Junes Lokka kutsui tätä miestä äh, tota, noin uusnatsin näköiseksi. Ja tämä mies oli siis äh, oululainen virkamies, ja Tiina Viik kutsui tätä samaa miestä äärivasemmistolaiseksi. Ja kumpikin sai kunnianloukkakselta ja En ole kuullut tässä tapauksesta. Joo. Mutta siis, että rototohtori on ok. Joo. Kyllä, No niin. Hyvä. Kiitoksia Jussi halla tätä vierailusta. Tiedän, että sun täytyy lähteä eduskuntaan tästä, niin voidaan katkaista tämä tähän. Oma kamera meni poikki jo ajat päivät sitten, mutta sulla oli varaa kamera, niin saadaan sun kuva, kuva sinne koko lähetyksenä. Yksi. Kiitos tästä ja hyvää jatkoa. Kiitos. Samoin.